I'm terribly sorry. Mistä se on salasana saa? Streamista. Ei. Vai joltain? Ehkä kyllä ainakin salasana on näkynyt streamissä. Nyt on kiire. Painakaa nappulaa. Ei täällä oo mitään europeaneja. Vittu painettaa. Ku ei vittu mene taas! Ei mene. Ei vittu teeks mene. Vittu. Ja se oli vielä minä, että jos mä pää ajoin, mutta oli vaan ees, en mä voinut tehdä mitään. Te itse mun. Taas siellä on joku punapäriset paviljoni kärjestä. Ei oo mennä mitään. Oippa voimaa. Oli kun toisin toi nelikkita lähdö. Vittu vaan. Nyt mä olin toisena ja mä olin ympäri. Mä en tiedä, mitä vittu vaan. Äsken mä olin kolmantena ja yli ympäri. Ei tätä voi voittaa enää. Mä olin vektuutta sitten sä tervetulleeksi, niin kiilasin sen varikon puuriin. Vihreä johtamus, kun mä tulin. Nyt no, katsotaan näitä sijoituksia, millä te olette, niin miten voi ottaa. Raakki ottaa se keltainen ulos, niin se ottaa molemmat punaiset kaksia. Ajahan te ette. Oho, sori. Joku saatan alkaa ihmettellä, missä sä oot, jos menossa ei näe. Akseli on taas paskana. Voi jumala. Joo, heti teeks meihin. Mut hoitakaa homma. Vittu, mun pitää 30 FPS. Ai. ATK kautta. Hyvä. Annettiin Hannu ulos. Me ollaan hake samassa tiimissä. Ei oo. Ollaanpa. Eipä. Missä sä sitten oot? Taate. Mäkin on punaises. Muuten meni ihan hyvin, kun sitten tuli joku ja teurasti. Se oli ihan oikein sinne ja se oli puhis. Keltaisella menee kyllä hyvin, kun ollaan 9.10.11. Mä suurella vaivalla itteni kelasin kärkeä. Sitten tulee joku kusinilla, jolla on kusisella riisikipo. Hilkkaa noita vihreitä, jos saadaan. Joo, tappakaa ne. Anna. Oota Hannu vähän, niin tätä tappelu. Akseli vois kyllä yrittää seuraavassa lihossa ajaa vähän paremmin. Vittu pakko. Miksi te itse katsis, jos ihan kohta maalia sulle auto ihan paskana? Voi vittu levestyy. Mä tein sen rokupeen, sitten teki minuun päin. Mä oltais voitettu, jos kattis ei olis tehnyt tota. Vittu se hajoo. Niin. Mä en päässyt eteenpäin tuosta. Mut siis miksi? Miksi? Sille mä ois menee tapoin päätön! Ei kattis mä ajo. Tiedätkö seinää? Tee toka viikossa. Mikä tiimi voi? Ei oo. Eikä sitä punainen voi. Ei voittanut punainen. Mikä voitti? Punainen varmaan voitti kyllä. Vihreä. No, vittu kun tuolla meni. Varmaan vihreä voitti 15 pistettä kuitenkin tuolla ja alhaalla. Siis, siinä oli vielä se, että kun mä olin sitten koitin joku päästä takaisin, niin kaikki vaan ajoi mun päälle ja hajoi se auto. Vikaa mut. Tää toka vikaa mutta. Melkein vielä voi. Akseli ei olisi